Terve morjes ja päivää, se on Jesse ampumalinjalta. Tällä kertaa meillä on tarkastelussa FN FAL, tai tarkemmin ottaen brittien kansanyhteisön valmistuksessa ollut L1A1 SLR-kivääri. Mennään katsomaan, millainen vekotin tää on. Puuta, terästä, puuvillaa ja aivan s**tanasti rekyyliä. Kylmän sodan aikana Afrikan pusikoissa taisteltiin sotaa, jossa vastakkain olivat FN FALit, AK:t ja koko maailman ideologia. En yhtään ihmettele, että jengi tykkää tästä kivääristä. Ihan s**tanaa. Toden totta, niin kuin introssa puhuttiin, niin kyseessä on L1A1-versio Fabrique Nationalin FN FALista. Eli mikä tää on? Niin tää on puoliautomaatti lippaallinen kivääri, joka ampuu 76251 NATO-paukkua tai metsästysmiehen tuntemaa 308 Winchesteria. Tämähän on siis 50-luvulla suunniteltu kivääri tuolla Belgiassa, ja siitä kun he hiffasivat tämän konstruktion, tää on aika hyvä, niin tätä alettiin myymään siis ympäri maailmaa, aivan joka kolkassa. Oli latinalaisessa Amerikassa, Euroopassa, Kaakkois-Aasiassa kaikki halusi tämän kiväärin, koska tämä on todella hyvä kivääri. Ainakin niin ne silloin sanoisi. Ja tätähän on kutsuttu niin kuin vapaan maailman oikeaksi kädeksi. Mitä se tarkoittaa, niin käytännössä kaikilla hyviksillä oli FN FAL tai L1A1. Käydään katsoa vähän tarkemmin, mitä tää pitää sisällä. Eli kun lähdetään tsekkaamaan, mitä tästä löytyy, niin keulilta löytyy tämmönen liekinsammuti ja pistimen paikka, niin kuin kaikissa aikalaisissa aseissa kuuluukin olla. Pistimen paikka. Olisiko 20-tuumainen piippu. Sitten täällä on tää kaasuportti. Tämähän on siis pitkäiskuinen kaasumäntä. Eli tarkoittaa, kun luoti lähtee tosta, kiväärikaasut tulevat täältä takaisin. Täällä on pitkä puikko, mikä työntää luistia taaksepäin ja lataa aina uuden patruunan. Ja tää on siitä mukava aikalainen tai aikansa suunnittelun oivallus, että tässä on säädettävä kaasuportti. Tässä on jopa, kuinka paljon tässä on asentoja? 11-12 asentoa. Et sieltä saa säädettyä sitten kivääri granaattien käyttöä varten tai sitten vähän tulisempaa patruunaa tai paukkupatruunaa varten, niin oikeanlaiset määrän kaasua tulemaan sieltä. Mennään vähän eteenpäin täältä, niin aikalaiselta kuuluukin olla puutukki, mikä on patinoitunut erittäin hienosti. Sitten niin kuin ajan suunnitteluun kuuluisi myös, niin kantokahva. Erittäin tärkeä ominaisuus kiväärissä, että on mukava kantaa viedä mukanaan, kun tuolla mettässä tretsailee. Niin kuin aikaisemmin näytin, niin syö lippaita. Tässä on 20 patruunan lipas ja kaliberina on 308. Täällä puolella, vasemmalta puolelta löytyy latauskahva, mikä taittuu kivasti tonne riippuen mallista. Mun mielestä SLR:ssä, eli tässä L1A1, niin on tää taittuva latauskahva, ja sitten näissä FN-valmisteissa niin on kiinteä toi töpsö tossa. Mutta niin mennään eteenpäin. Joku on tähän päälle pistänyt ja pilannut tän tämmöisellä Picatinny-kannella, mutta tässähän olisi oikein siro tämmönen kiva kansi päällänsä. Ja täältä löytyy kontrolleita vähän lisää sitten. Täältä löytyy vaihdin. Meillä on varmistettu repetition kertatuli pykälä enemmän, niin tuolla olisi sitten automaatti, eli sarjatuli, mutta siviiliversiossa niin on vaan tää kertatuliversio. Sitten meillä on lippaavapautin. Tässä on tämmönen perinteinen rock and lock tyylinen
järjestelmä. Tästä me saatais lukittua liikkuvat taakse painamalla tuo nappi. Niin nähdään, että me saadaan liikkuvat taakse ja täältä ne saa vapautettua myös. Sitten löytyy purkusalpa. Tästä lähtisi purkaantumaan koko vehje. Eli täällä takatähtäin löytyy tämmönen käännettävä, saa käännettyä piiloon. Ja sitten se on säädettävä, eli 300–600 jaardiin tässä brittiversiossa. Ja FN-valmisteessa ja lisenssivalmisteessa, niin sehän olisi metrinen. Ja sitten on perä, kaunis puuperä ja pistoolikahva. Ja täältä perän takaa löytyy aikalaisensa upeimpia keksintöjä. Karkkipiilo. Sinne saa sit tupakkia, karkkia tai mitä haluaa, niin piiloon. Ei jopa puhdistusvälineitä, jotkut sanoo. Semmonen vehje. Hauska historiallinen nyanssihan tällä kiväärillä on se, niin kuin mä sanoin, se on vapaan maailman oikea käsi ollut. Niin silloin Euroopassa, kun mietittiin, että miten me saadaan jengille pyssyjä lisää, niin saksalaisetkin oli vähän sillä, että hei, me halutaan toi FN-falli. Jostain kumman syystä belgialaiset ei suostuneet lisenssiä saksalaisille myymään. Kyllä se olisi heille varmaan 100 000 kivääriä valmistanut, mutta lisenssiä ei antanut. En tiedä mistä vahto johtuu. Mutta niin kuin paljon tätä asetta on kaiken näköisissä konflikteissa nähty, niin Afrikassa hyvin paljon, Kaakkois-Aasiassa hyvin paljon, Latinalaisessa Amerikassa hyvin paljon. Tää on siis maailmaa kiertänyt ase, niin katsotaan miten tää soi. Pistetään lipas kiinni, liikkuvat taakse, vaihdi alas, tähtäin ylös. Hyvin se paukkuu. Se on niinku, no tunnetusti mä en oo kovin tarkka ampuja, mutta niin kun rautatähtäimet vähän semmonen hankalahko mulle, mutta koitetaan vielä. Meillä on mitä 50 metriä matkaa ja tossa on toi pleitti. Niin jos löytyy semmonen fiksu, kyllä sinne nappisuu näköjään. Kaikennäköisissä uutiskuvissahan tätä näkee, että tätä ammutaan milloin missäkin viidakossa. Yleisiä ampumatapa on tämmöinen perinteisesti, mutta paljon huomasin, että rodesialaiset tyypit piti sitä kivääriä tälleen. En mä tiedä, ne oli kyllä kovin käteviä äijä silloin 70-luvulla. Ei siitä sen enempää. Ammutaan ase loppuun, otetaan tommonen tiukka sarja ja katsotaan kuinka nopeasti tällä pystyy ampumaan. Oho, ei siellä ollut kuin 3, mutta kyllä se antaa niin sanotusti myös tulta tarvittaessa. Toden totta paljon tässä FN-fallista puhuttu, mutta tämähän kyseinen yksilö on tosiaan tuon Australian aseseppien rakentama L1A1. Elikkä belgialaiset myi sen lisenssin Britin kansayhteisölle, he teki näitä tuumasena versiona, koska britit käytti jostain syystä tuumasta mittaa ja belgialaiset metristä, niin esimerkiksi lippaat ei sovi näissä falleissa ja 1A1 päikseen, vaikka ne on suurin piirtein samanlaiset. Mutta yleisesti arvosana 10/10, helvetin hieno taistelukivääri. Tässä on puuta, metallia, tunnetta, laukaisukoneisto on juureikä melkein semmoinen oikein maukas, niin kuin mä tykkään joskus sanoa, mutta ei siinä. Pistetään vähän savuja ilmaa. Semmosta kaikkea ampumalina tällä kertaa. Se on moro.